rytmi lähtee. 1, 2, 3. Nyt saa tästä pisteitä. Terälehdet ympärille. Saa mennä. Saa mennä. Mä tein tähän. Hyvä. Ja saa käyttää koko paperia hyväkseen. Hyvä. Se on hyvä, ottakaa just jos löytyy. Jos saat tosi nopea tietokone, niin sä voit saada tosi monta siitä. Täällä on aika kurjan nopeita koneita. Hei, sieltä löytyy uudenlainen tyyli tehdä. Tosi makee. Ja sit kun mä lasken 3, niin sit tietokone taas pysähtyy. Ja kaikki vaihtaa paikkaa. Vielä hetken aikaa terälehtiä pallojen ympärille. Ja sitten 1, 2, 3, stop!